mä pyydän sut kuvaan meidän vaeltajien elokuvaa maaliskuun lopussa. Moi Markus. Meillä on tässä keväällä KIT Tarpoille 12-15-vuotiaille. Tulisitko sä pitää meille pelastusta ja tulee sammutus? Julia, tuutko sä tekemään mukaan jotain taideteosta meidän Karpan taidenäyttely huhtikuussa? Varelma, tuu sä luistele tappata syöpään joku torstai. No niin Henna, kysy nytte. En mä tiedä, ketä mä kysyn ja mitä mä pyydän niitä tekemään. Oona, Henna haluaa sut tekemään ruokaa niitten sudenpenturetkellä. Henna haluu sut, Alex, lämmittämään sauna. Iida, Henna haluaa, että sä tulet meidän kanssa salivuoroon, että me voitais päihittää pojat. Minkö pois? Moikka Heini. Lähdekö suunnittelemaan vaeltajien eli 18-22-vuotiaiden partiolaisten retkeä huhtikuussa mukaan? Terve Sani! Me tarvitaan sut meidän retkelle, Koska ruoka ei valmista itse itseään. I need you. Karpa needs you. You need me.